Eh? Okei. Ja oli ympäri maata katsomme. Niillähän on bussit ja klubit ja rekat ja mitä kaikkea.
kesällä kanssa, mutta ei sitten samoin ajan. Okei. Monta vuotta niin vielä. Joo, muistan kyllä. Mä saan semmoisen kehityksen, että se tuli meille takaisin. Joo, joo. Täällä on ollut vissiin 5-6 vuotta kesäisin, kun ajan 2004 ajettiin. Me vai? Lähilinjat. Mitä? Lähilinjat. Ei ole silloin niin. Niin mä muistelin, että se... Silloin, kun se on loppu. Tai 2005. Niin. Joo, joo. Joskus silloin se loppui. 2004 ainakin ajettiin. Silloinhan mä tulin työharjoitteluun. Sä tulit 2004? Joo. Mä katsot, 2006 hän siirryttiin Porvoon, se silloin loppui koko. 2005 lopussa hän loppui koko. Olen... Joo, 2005 ei ajettu kesällä. Ei. Joo, silloin se loppui sitten vuoden vaihteessa. Joo. Joo, joo. Enkä kun mä katselin vaan sieltä tietokoneen noita kesästä, niin siellä oli semmoinen. Joo. Tässä oli näin, tätä niin. Okei. Oletko mä kysynyt kenellä mitään? Oliko se vaan sieltä kolmikon? Sittenhän sen näkee. Sen näkee, joo. Sehän ei ole enää Sipoo maksajana, vaan YHSL. Ei, kato ne Savonikin pojat. Savonin noin, ettei ne aja, ne tiesi hyvä katsomaan. Tiesi, että enää etelä kohdalla lisäni. Tää on. Näin on. Tuleeko poika sun kyy? Tyttö. Jaa, mikä se on? Ei, vitonen ja kasi loppu mihinkään. Ysi loppuu, kyllä. Siis vaihtuu meillä ajan. Niin on vaihtuu, joo. Ilta loppuu. Kasi meni taksikuljetuksella ja vitonen meni tuolle Korsisaarelle. Ysi loppuu. Joo. Tää korvaa vitosen. Te siis ysin. Joo, ne saa tulla päin ja sitten kävellä siitä. Joo. Mistä se äsken jäi pois. Joo. Siitä tulikin mieleen joku päivä. Täytyneen käydä siellä ysin kierros kattoon. Mä en ole ikinä käynyt siellä mäen päällä koskaan. Minä oon. Joo. Silloin kun Häkkinen ajoi. Juu. Siitä on joku vuosi. Se oli kyydissä. Joo. Mähän ajoinkin sitä vähän. Ja Häkkiläisellähän oli se periaate, että jos joku matkustaja halusi vähän syrjemmälle, niin saatettiin heittää se. Joten me käytiin muutaman kerran heittää matkustajia vitoslinjalla, kun ajettiin niin sinne Kuusisaareen. Saman tien. Joo. Ei ollut niin sekunnille. Aivan. Niin sekunnille se, minuutille se on. Ai se loppuu. Tää ruotsin kerta on loppunut. Ei tar... Ootteks te enää kääntynyt siinä edessä? Ei. Joo. Meitä kun tullaan tuolta ulos, niin me jätetään ne tähän. Juu, juu. Ne saa kääntyä. Siis pitää katsoa, että ne pääsee... Kuski pitää tuoda ulos ja katsoa, että ne pääsee turvallisesti yli. Okei. Tässä ne pöydälle vaan tuolta noin ulos. Muistatko, kun käännettiin tuossa tiehaarassa? Joo. Mutta se on sen takia, kun tuli se korot, että tuohon, niin sinne ei mahtu enää. Juu, okei. Okay. Sisään pääsee juuri tuonne, mutta sieltä ei pääse takaisin. Joo, joo. Miten se perustaa tänne päin? Muistan, kun käytiin tossa kääntöön lähilinjojen aikaa. Kävi sisällä siellä pihallakin joskus. Joo. Mä ajoin tohon portille ja sit peruutin ulos. Niin minäkin, mutta kyllä mä joskus kävin siellä sisällä. Tota, joka se on nyt ollut niin, että nyt se pääsee kuski ulos ja katsoa, että pääsee tietysti takaisin ratkaisin. Joo.
talve oli hauska, niin kun ei tiedä, pysyks se auto sinne vai ei, kun mennään kesässä. Aivan. Renkaat on lämpimät tämän. Niin mihin se näin? Haluan toi lauantailiikennehän loppui samana vuonna, kun mä aloitin. Ja nythän se on alkanut uudestaan aloittaa. Joo, alkoi viime vuonna. Niin. Tai silloin se loppui 2004 vai? Joo. Se oli niin kauan. Joo. Lauantailiikenne loppui pari vuotta aikaisemmin. Näin no. Varmasti vuosi aikaisemmin. Mä aloitin 2009 niin silloin ja sunnuntailiikenne. Joo. Mutta eikö se ollut 633 silloin? Mä en sitä mä en. Myöhemmin se oli 633 silloin. Se on myöhemmin, mutta en muista ollut se silloin. Eikö se ollut 850? 850 siitä tuli sitten taas pari vuotta. Se oli aika monta vuotta 633. Silloin se tuli kesäkasta. Ajatteko te yhä koululais lähteä tuota Mospakan tien kautta? Joo, äsken meni siinä silloin. Mä oon kahden aikaa. Joo. Kyllä me ajetaan aamu ja ilta. Iltapäivä 3 kertaa ja aamu 2 kertaa. Joo. Sitten kun otan neulasmintun tai sieltä. Sieltä olet neulasmintun kautta juuri. Sieltä kyllä tuli äsken. Joo. Lähden 3. Tiesitkö, että viimeistään syksyllä toi 738 osat vuoroista alkaa käydä siinä uuden teollisuusalueella? Alkaako se käydä? Joo. Vai siinä? Mikä on kyllästämön tiehaara, mistä käännyt, kun sä tulet Sipoosta niin kyllästämölle päin, niin se kääntyy sinne toiseen suuntaan. Niin, siinä missä on liikennevalo. Joo. 738 menee sinne? Joo, osa vuoroista. Koska syksyllä? Syksyllä, joo. Käytyykö se tiehaarassa? Mä en tiedä. Eihän siinä. En mä tiedä missä se kääntyy, mutta sinne se alkaa kulkea. Omia vaan. Täytyy sitten pihalle kääntyy. Todennäköisesti pihalla kääntyy. Joo. Muistaakseni K ja KB vuorot. Mikä on K? Mikä K ja KB? Semmoinen tulee lisää. Joo. Se on nykyinen Bertta, mikä kääntyy Sosakorvesta takaisin. Se tulee KB. Joo. Joo. Ja sit se K:han on erikoinen sinänsä. Se ajaa tuota vanhaa Lahden tietä sinne Koivukylän liittymään asti. Ja sitten siitä se ajaa sinne vanhalle Porvoon tielle, eli menee sieltä Pohjolan matkan tallien vierestä, jos tiedät. Muuttaako se sinne? Ja siis se ajaa... Ei me. Ja sitten se ajaa Kehä Kolmoselle asti sitä vanhaa Porvoon tietä. Se muuttaa sillä lailla? Joo. Syksystä? Joo. Sitten kun tulee sinne Kolmosen näin takaisin Vasarille. Joo. Se on vähän niin kuin ne vanhat 733 ne hautuumaavuorot, muistatko? Joo, joo. Eihän ne mennyt sieltä Pohjolalta, se sieltä Kapunille. Ai, mutta ethän sä voi muistaa, ne lakkautettiin jo 90-luvun alussa ne hautuumaavuorot, mitkä joo, on jo... Joo, ei. Ne on samaa reittiä. Joo. No se hautuumaan on. Sitten se alkaa kestää vähän vielä. Meneekö kaikki siitä? Ei, kun vain K-vuorot. Joo, mennään. Se kestää 2 minuuttia, kun ne pääsee Hesaan töihin. Ehkä on menossa. Tarkoitus on parantaa varmaan, kun siellä on niitä työpaikka-alueita, niin yhteyksiä sinne päin. Joo, niin. Joo, siellä on paljon niitä teollisuuksia. Tai niitä tukkoriikkiä. Joo. Ei Pohjola, mutta siis Pohjola-matka. Pohjola-matka, joo.
aina kurkistan tota livallia, että yhden kerran meinasin mennä ohi ja niin tuota, toi on niin tunnusmerkki. Ja pitää kysyä, että onko se varma tähän. Kiitoksia. Ai sieltä nyt se katoa, ajahan sen nyt, se nyt on näin se punainen bussi. Okei. Okay. Sehän ajaa nyt se tonne Ideksille sinne. Ne ajaa jotain porukkaa, jotka on Tippurilla asemalle ja sitten ne ajaa tonne Keravaasemalle. Okei. Okay. Siellähän on henkilökunta jo ruumissa. Aivan. On nähty vaan, kun se lukee tilausajo, sit lukee Ineks vaan, että tässä lukee Ikkunassa. Joo. Ne kuulemma, että kuulivat, että tässä alkaa 7380. Joo, ainakin se korvaa ainakin sen Keravan puolen. Joo. Missä on B-vuorojen päätepiste? Mikä? Missä on tämä B-vuoron päätepiste? Se on siellä kirjassa. Okei. Okay. Sinne on. Tuu. Joo, siihen seikin. Tuossa on äkkiyrkän lehmät. Joo, niin on. Ihmeet on saanut olla, että ne tuli ylhäällä. Joo. Ne on saanut olla rauhassa, kun ne tehty vähän sabotaa. Mihin sä otetaan? Oletko sä pidemmälle mennyt syöä? Mihin sä otetaan? Kirjastolle. Kirjastolle? Joo. Joo, sit sä sanot ihan kun loppuu siitä. Mä lähden tonne. Tiedät sä mennä sitten? No. Arvaan nyt. Mitä? Mä menen tyhjänä jonnekin. Selfie. Just. Kiitos. Kiitos. Selfie. Kiitos. Mä en ole joo. Sieltä 5-3. 3-4. Joo. Ihan niin kuin silloin, samaa aikana on. Näin on. Se ei ole muuttunut. Ei. Mutta se aamulla sitä Keravalta muuttunut, se mikä oli 7.15, niin se on 7.05. Joo, ja sitten se lähtö Nesteeltä tänne on lakkautettu. Se on lakkautettu, onneksi. Siinä ei koskaan ollut ketään. Mulla oli pari kertaa yksi. Mulla oli kerran yksi mies oli. Ja täältä Nikkilästä oli kyllä aina tuolta Keravalta. Just Nikkilästä mä tarkoitin. Juu, mutta sieltä mä sain Nesteltäkin tuolta Keravalta. Okei, mulle ei ollut kertaakaan. Täältä tuli monasti semmoinen yksi rouva, mikä meni Keravalle töihin. Joo. Tuli melkein joka aamu.